No niin, tervetuloa taas pajalle. Tuossa edellisessä videossa keskustelin PST-aseesta Airsoft-käyttöön ja demosin tuota uusinta paintball-aseen pohjalta rakennettua HPA-käyttöistä eli paineilmakäyttöistä laukaisinta. Tässä videossa puhutaan vähän itse projektiileista. Yleisin projektiili aiemmin, mitä aiemmin on käytetty, on Taginin Paladin projektiilit. Taginilla on ollut aika pitkään näihin monopoliasema, koska mitään muita vastaavanlaisia projektiileja ei ole ollut markkinoilla hankittavissa, mutta tuossa vuosi puolitoista takaperin, näin ulkomuistista heittäen, LA Airsoftin NATO-faija rupesi tekemään aika uraurtavaa hommaa ihan täällä koti-Suomessa näiden PST-projektiilien eteen ja alkoi aluksi valmistamaan niin sanottuja NATO-raundeja ja sitten vähän myöhemmin uutta mallia nimeltä FinTap. Tässä on aiempaa batchia, mitä olen käyttänyt, mutta NATO-faija toimitti mulle ihan uuden setin tätä videota varten, joten me päästään tekemään ihan unboxausta tässä nyt. Tämä on vielä merkitty erikoislaatikko. Saa nähdä, mitä erikoista sisältää. Ai ai, nyt menee Kimmo hieno tarro tuosta. No niin. Ohohoi. Siinähän niitä olisi. 10 kappaletta lähes uunituoreita FinTappeja, ja mä melkein uskallan arvata, että tämä erikoislaatikko tarkoittaa näitä upeita Slava Ukraini värityksessä olevia sinikeltaisia FinTappeja. Erittäin tyylikkäitä. Mä en tiedä raskinko mä edes ampua noita, nämä on niin hienoja. No, mitä eroa FinTappeissä on paladiineihin? Ulkonäöllisesti jonkun verran, ei valtavasti, koska tietysti perusdesignin täytyy olla samanlainen, että niitä voidaan käyttää samanlaisissa hylsyissä ja heittimissä. Ja kuten selvästi näkee, niin FinTapithan on kotimaista käsityötä. Ne ei aivan tämmöisiä tuotantolinjamaisen sileitä ole, mutta tämähän ei millään tavalla vaikuta niiden toimintaan. Ja mitä siihen toimintaan sitten tulee, niin mulla itselläni henkilökohtaisesti on aika pitkä kokemus nyt jo FinTappien käytöstä ja niiden edeltäjien, eli NATO-roundien käytöstä, ja mä väitän aika vahvasti, että FinTapit lentää paremmin suorempaan, ja ylipäätänsä suorittavat sen tehtävänsä, eli lentävät kohteeseen paremmin kuin paladinit. Mä en siihen osaa sanoa mitään tarkkaa syytä miksi, mutta paladin tuppaa ainakin mun käytössä useammin lähtemään viipottamaan ja ottamaan semmoisia erikoisia lentoratoja ja FinTapit lentää suorempaan. Muita käytännön eroja on näiden sisältämän jauheen väri. Paladineissa jauhopöllähdys on aina punertava, punainen, ja FinTapeissa se on ollut vaalea. Sen verran olen Kimmolta saanut tietoa, että toi jauheen väri tulee muuttumaan keltaiseksi. Ja se, että näissä on erilainen jauheen väri, niin on itse asiassa ihan kätevää, koska silloin myös pystytään tietyissä tilanteissa erottamaan, että onko tämä osuma tullut FinTapista vai Paladinista. Kimmo on myös tehnyt näiden designiin, sisäiseen designiin jotain muutoksia. Mä en todellakaan tiedä mitä. Mutta hänen sanojensa mukaan jauheen liikkumista täällä ammuksessa on parannettu, ja mä luulen, että tällaiset seikat voi olla just niitä tekijöitä, jotka parantaa tämän projektiivin lentoa ja vakauttaa sitä. FinTapit myös hajoaa vähän herkemmin kuin paladinit. Tässä esimerkiksi on hyvä esimerkki paladinista, jota on niin sanotusti modattu. Paladinien yksi ongelma oli siinä, että
ne usein eivät hajonneet osuessaan ajoneuvoon. Ja sääntöjen mukaan, jos pölähdystä ei tule, eli jos tämä projektiili ei hajoa, niin sitä ei lasketa osumaksi. Ja PST-pelaajahan se tietysti harmittaa kovasti, jos saa täydellisen osuman, mutta projektiili ei hajoa. Ja tässäkin näkee, että tähän on joku tehnyt mattoveitsillä viiltoja, jotta se hajoaisi herkemmin. Ja siitä huolimatta mä olen kerännyt tämän ammuksen. Eli se on joko ammuttu ohi, tai sitten se ei ole hajonnut. Koska mä en ole näitä viiltoja tehnyt. Ja itsekin harrastan kyllä noiden kärkien keräilyä pelin aikana, jos niitä sieltä löytyy. Tietysti on tullut tähän jotakin soraääniäkin sellaista käyttäjiltä, jotka käyttää hyvin tehokkaita HPA-laukasimia, jotka on esimerkiksi rakennettu ajoneuvoihin kiinteiksi tykkitorneiksi, niin liian kovilla paineilla ammuttaessa on sitten tietysti mahdollisuus, että fintappi hajoaa jo ammuttaessa, mutta mä en näkisi, että tämä on tämän projektiilin ongelma, vaan sitten user error, eli käytetään sitä vastoin niitä ohjeita, miten näitä tulisi käyttää, koska myöskään ylitehokkaat PST-aseet eivät ole hirveän hyvä juttu noissa peleissä. Jossain vaiheessa mennään sitten sellaisen rajan yli, että tehot on niin suuria, että projektiili voi ruveta aiheuttamaan tuhoja ajoneuvoille ja etenkin sitten ihmisiin, jos se osuu jalkaväkipelaajaan. Joten pidän erinomaisena asiana, että nämä kärjet hajoaa vähän herkemmin. Muuten fintappien käyttö ei eroa paladinista millään tavalla. Ihan samalla tavalla vastaavasti niitä lauotaan vaikkapa Taginin hylsyistä, ei ongelmaa, tai sitten tällaisesta custom-heittimistä, niin kuin mulla on. Eli käytön suhteen mikään ei eroa. Ja tietysti yksi seikka, joka voi olla ihan huomionarvoinen nykyisenä maailman aikana, on se, että Tagin valmistaa omat projektiilinsa tuolla itänaapurissamme, ja sillähän nyt ei mitään voi, että yritys on kyseisestä maasta kotoisin, mutta ennemmin ehkä kuitenkin haluan tukea suomalaista valmistajaa, suomalaista käsityötä tässä asiassa, kun se kerran on täysin mahdollista. Tältä PST-pelaajalta siis vahva suositus LA Airsoftin fintapeille. Nämä on ihan kaupallisessa myynnissäkin. Heitän tuohon linkkiä suoraan tonne LA Airsoftin omille nettisivuille ja myöskin tuonne videon kuvaukseen, niin sieltä löytyy varmasti aina ajantasaisin tieto, mitkä jälleenmyyjät tätä myyvät. Ja tärkeimmät, suurimmat suomalaiset pelinjärjestäjätahot, muun muassa EHASA, Kary, ovat hyväksyneet fintappien käytön omissa peleissään. Eli ne lasketaan ihan virallisiksi projektiileiksi siinä, missä paladinitkin. Jos nyt jollakin tulee sitten ideoita, että voisi päästä vielä edullisemmin, jos näitä valmistaa itse, niin siinä täytyy tuottaa sen verran pettymystä, että pelin järjestäjäorganisaatiot kyllä haluavat hyväksyttää kaikki tällaiset projektiilit, ja se ei sitten välttämättä ihan mille tahansa omalle rupellukselle onnistu. NATO-faijakin on nähnyt erittäin paljon vaivaa aikaa näiden tuotekehityksen eteen, että niistä on saatu toimivia ja myös sitten yhtä aikaa turvallisia.